Hei ja tervetuloa kanavalle. Tänään puhumme aiheesta, joka koskettaa monia meistä. Ihmisen ja lemmikin välinen erityinen side. Se ei ole vain rakkautta ja iloa. Sillä on myös tutkitusti merkittäviä terveyshyötyjä. Osa 1. Yhteyden voimaa. Kun katsot lemmikkiäsi silmiin, tunnet usein rauhan ja hyväksynnän. Tämä yhteys voi olla syvempi kuin osaisimme kuvitella. Lemmikit tarjoavat meille läsnäoloa ilman ehtoja. Ne eivät arvostele, vaan antavat rakkautta ja turvaa. Osa 2. Terveyshyödyt. Tutkimukset osoittavat, että lemmikin silittäminen voi laskea verenpainetta ja vähentää stressihormonien määrää. Koira tai kissa voi auttaa lievittämään yksinäisyyttä ja masennuksen oireita. Lemmikin kanssa ulkoilu lisää liikuntaa ja parantaa sydän- ja verisuoniterveyttä. Lisäksi lemmikin kanssa eläminen voi vahvistaa immuunijärjestelmää ja lisätä elämänlaatua. Osa 3. Yhteinen matka. Lemmikki ei ole vain eläin. Se on perheenjäsen, ystävä ja joskus jopa terapeutti. Kun pidämme huolta lemmikistämme, pidämme samalla huolta myös itsestämme. Jos sinulla on lemmikki, tiedät jo, miten suuri merkitys sillä voi olla. Ja jos harkitset lemmikin hankkimista, muista, saatat saada elämääsi parhaimman ystävän ja samalla terveyttä tukevan kumppanin.